Olen Turusen Pekka ja tällä hetkellä toimin Itä-Savon Uusyrityskeskuksessa yritysvalmentajana. Aikaisemmin olen toiminut 28 vuotta päätoimisena yrittäjänä eri yrityksissä. Oikeastaan ostin sen takia, että näin mielenkiintoisen yrityksen ja halusin ruveta kehittää sen liiketoimintaa jo olemassa olevia asiakkaiden ja asiakaskunnan pohjalta oman näköiseksi. Ja itse asiassa myin yrityksen sitten taas ehkä sen takia, että 19 vuotta ravintolayrittäjänä Savonlinnassa, niin siinä ei enää hirveästi uusia yllätyksiä pääse syntymään, niin oli aika tehdä jotain muuta. Helpointa varmaan ehkä oli se, että miten jouhevasti se loppupeleissä sitten kaikki sujuu, eli entisen omistajan kanssa päästiin hyvin sopimukseen yrityksen hinnasta ja mitä siellä kaikkea siirtyy. Et se oli niin kuin omasta mielestä yllättävän helppoa. No vaikeinta ehkä voi sanoa, että on se luopuminen, että kun on pitkään ollut yrittäjänä ja varsinkin yhdellä toimialalla, niin se päätöksen tekeminen siitä, että on oikeasti valmis myymään sen oman yritystoiminnan ja oman elämäntyönsä niin kuin siinä mielessä, niin se päätöksen tekemisen vaikeus siinä ehkä oli vaikea. No, tällä hetkellä tulevaisuuden näkymät on tässä yritysvalmentajan roolissa, eli haluan niin kuin antaa tämän oman kokemuksen ja kompetenssin niin kuin, uusien yrittäjien käyttöön ja tietysti jeesata näitä omistajanvaihdosta suunnittelevia ja yrittäjäksi lähteviä, koska kokemusasiantuntijana on paljon semmoisia hyviä käytännöllisiä vinkkejä antaa tuonne yrityskenttään. No, motto on oikeastaan aina ollut se, että niin kuin tiivistetysti, että jos haluat, että muut syttyy, niin täytyy sun itse olla jo ihan liekeissä.